Heipä hei! Tämä lähetys tulee Ampujamänin uutistudiolta. Iltasilla lähden käymään Iisalmen Hanhilammen radalla hirvikävelykilpailuissa. Mutta nyt aamupäivällä katsotaan näitä, paneudutaan tähän Varpasjärven osayleiskaavan määräyksiin. Konsultitoimisto SCG on tehnyt osayleiskaavan Varpasjärven kirkonkylälle, johon myös Ampujamänin maita koskee kyseinen kaava. Kyseinen kaava määräykset kieltää kaikki hakkuut kyseisellä alueella. On se sitten merkillistä, kun yhteiskunta voi kieltää köyhältä Ampujamäniltä metsähakkuut ilman korvauksia. Asia tuli esille viime talvena, kun suunniteltiin kyseiselle alueelle harvennushakkuita. Metsäkeskus lähetti kirjeen, että onko otettu huomioon hakkuissa Varpasjärven yleisosakaavan määräykset. Kyseinen kaava oli hyväksytty 2015, josta asianomainen Ampujamäen ei tiennyt mitään, että kyseistä kaavaa on edes olemassa. Kaavan valmistelussa tuli meille, Mänille tuli kirje, jossa me saatiin lausua mielipiteemme kyseiseen suunnitelmaan. Meidän kantamme oli kielteinen, emme hyväksy hyvässä kasvukunnossa olevan metsän suojelua missään muodossa. En saanut asiaan minkälaista vastausta, onko kaava hyväksytty, meidän valituksemme hyväksytty vai ei hyväksytty. Kysyin kunnan virkamieheltä päättävässä asemassa olevalta, että miten se kaava on edennyt, suunnitelma. Hän vastasi, että ei siitä tule mitään, että ole huoletta, ei teidän maitanne suojella. Mutta kas kummaa, kun nyt kuluvana vuonna palvelua ruvettiin hakkaamaan harvinnusta, sielläpä se kaava tulikin vastaan, että eipä sitä niin vaan mennäkään hakkaamaan sitä metsää, että pitää hakea maisematyölupaa. Ja siihen maisematyölupahakemukseen asianomainen virkamies pyyti lausuntoja Lapinlahden ympäristösihteeriltä. Sihteeri antoi lausunnon, jossa lukee näin. Kyseinen metsäkuviot sijaitsevat kokonaan Varpasjärven osa yleiskaavassa merkityllä alueella, eli alueella, joka on luontoinventointien yhteydessä toteutettu luonnon monimuotoisuuden kannalta erittäin tärkeäksi alueeksi. Kaavamääräysten mukaan kyseessä olevalla alueella on mahdollinen metsälain 10 pykälän tai joku muu ympäristöltään luonnonarvoiltaan merkityksellinen alue. Alueen ominaispiirteitä ei saa heikentää. Kyseessä on kaavan luontoselvityksessä inventoitu kohde Koivumäen korpi A, joka on pinta-alaltaan 3 hehtaaria ja joka on paikallisesti arvokas. Luontoselvityksen kuvauksen mukaan alueen puusto on varttuva eri rakenteen koivuvaltainen. Koivujen joukossa alissa välipuuna kasvaa kuusia ja mäntyjä. Kasvillisuus on ohut turpeesta kangas metsäkoote korpeaa. Pohjakerroksessa valtaladina ovat korpikarhu, korpirahka sammal. Paikoin on lehtomaisen kankaan kasvillisuutta. Etelän laide rajautuu rämeiseen.
Kohteella on metsälain erityisen tärkeä elinympäristö. Yhtenäiset metsäkorvet, joiden ominaispiirteitä on erirakenteinen puusto, yhtenäinen metsäkorte, kasvillisuus, vallitsevaisuus. Metsäkeskuksen metsälain 10 pykälän kohteiden tulkintasuosituksen mukaan rehevät korvet tulisi jättää hakkuiden ulkopuolelle. Ampuja menikin 3 hehtaarin palsta pitää jättää hakkuiden ulkopuolelle. Onko kuka on antanut luvan ampumaan, mä niin metsiä mennä suojelemaan tällä tavalla. Näin on. Kyseinen suojelupäätös on tehty sillä perusteella, että siellä on metsäkortetta ja korpikarhu sammalta isoja alueita, jotka on luonnon monipuolisuuden kannalta erittäin tärkeitä kasvia. Olen tarkkaillut koko aluetta nyt sen jälkeen kesällä, niin sieltä ei ole löytynyt ollenkaan kortetta. Eikä niitä koivuvaltaisia alueita. Ainoastaan on räkämännikköä ja kuusikkoa. Männyt on istutettu auratulle maapohjalle 82-luvulla. Luonnonsuojelulaki ei hyväksy suojelualueeksi alueita, joissa näkyy ihmiskäden jälki. Eli ampuja manin käden jälki näkyy siellä. Niin miksi se on sitten suojeltu? Ja se kyseinen palsta on ojitettu ampujamanin toimesta. Eikö konsulttivirman työntekijä ole huomannut, että siellä on ampujamani tehnyt metsähoidollisia töitä mennessään suojelemaan, suojelupäätöksiä tekemään semmoiselle alueelle, jossa ampujamanin kädenjälki näkyy? Metsälain 10 pykälä ei hyväksy luontokohteeksi alueita, jossa näkyy ihmiskäden jälki. Minäkin olen ihminen, en ole karhu. Jos karhu onkin murhaispesijä, niin se ei ole ihmiskäden jälki ja sen voi hyväksyä luontokohteeksi. Kyseisen virkamiehen kanssa keskustelin talvella, että eikö sitä voi sitä kaavaa muuttaa, kun alue ei ole luonnontilainen. Niin virkamies sanoo, että se kaavan muuttaminen maksaa useampia tuhansia euroja. Ja sitten vielä lisäksi, mitä me täällä toimistolla tehdään töitä. Niin kysyy, että kuka sen maksaa sen kaavan muutoksen, kaavan hakija, eli ampuja män. Kuinka köyhällä ampujamänillä voi olla niin isoja rahoja, että pystyy kaavaa muuttamaan. Niinhän sitä äkkiä ajatellaan, että ei ole, mutta kun laki sanoo, että alueita ei voi suojella, jos kyseinen kohde ei ole kuvatun kaltainen. Minä liitän tähän 3 kuvaa talvella otettuja kuvia alueelta, mistä voi hyvin nähdä, että alue ei ole koivuvaltainen. Ja sitten olin metsäkeskuksen yhteydessä ja sieltä tuli metsäkeskuksen toimihenkilö katsomaan tätä aluetta ja totesi heti, että ei tämä näytä lakikohteelta, mutta kun oli lunta, hän ei voinut todeta, että onko siellä niitä kallisarvoisia korpikortteita. Niin hän tulee nyt lähiaikoina toteamaan, löytyykö sieltä korpikortteita, niin kuin
konsulttifirman työntekijä on löytänyt sieltä niitä ja kertoo lausunnossaan, että on erittäin luonnonsuojelun kannalta, monimuotoisuuden kannalta merkittävä alue. Niin se on. Monimuotoisuuden kannalta merkittävä alue. Et siellä sitten voi, siellä Maninmailla voi sitten kävellä kuntalaiset hyvillä mielillä, että kylläpäs tässä nyt taas on mukava ulkoilla täällä luonnossa, kun on näin hyvät olosuhteet kuntajärjestelmään asukkaille, mutta ei ole maksanut ampumamanille euroakaan tähän mennessä vielä siitä urheilukuntoilualueesta. Tässäpä näkyy tämä luonnon monipuolisuuden kannalta tärkeä alue. Kynällä piirrän suunnilleen, mistä se menee. Naapuri näkyy tästä tekevä risu savottaa. En tiedä, liekö lupia hakenut, mutta en varmaan tiedä, että siinä on luonnon monipuolisuuden kannalta tärkeä alue. Tässä näkyy näitä dokumentteja. Siellä on elinkeino. Luen vielä ympäristösihteerin antaman lausunnon, kun lähetin hänelle valokuvia kyseisestä alueesta. Kerroin niissä, että minkälainen tilanne siellä alueella nyt on ja mitä sillä kasvaa ja onko se kuvatun kaltainen alue, minkä perusteella olette päätöksenne tehneet. Minä olen antanut lausunnon kaava-asiakirjojen perusteella. Kaavassa alueelle on merkitty luomerkintä ja se perustuu alueelle tehtyyn luontoselvitykseen. Luontoselvityksen mukaan alueella on metsälain 10 pykälän mukainen alue. Metsälain tulkinta kuuluu Metsäkeskukselle, kuten Pohjois-Savon ELY-keskus on lausunnossaan todennut, että jos Metsäkeskus tulkitsee, että kyseessä ei ole metsälakikohde, niin silloin varmasti estettä hakkaamiselle ei ole. Mutta Metsäkeskus ei voi antaa mennä kumoamaan kunnan virkamiesten tekemiä päätöksiä, eikä kumoamaan kunnan valtuuston hyväksymää Varpaisjärven osayleiskaavaa. Kunnan pitää muuttaa sitä kaavaa, että alue ei ole metsälain tarkoittama kohde. Nyt on ampujamäen perkele aika vihainen. Palaan kanavalle seuraavan kerran, kun käyn kyseisessä kohteessa kuvaamassa videon, josta ilmenee, onko alue koivuvaltainen ja kasvaako sillä kortteita. Kiitos katselusta. Kiitos.